Monsterit yliopisto improvisaatio duppi. Onks se Spyro? Te olette te? Tai siis kuka te olittakaan, mä en muista. Hienot efektit. Se on hän, mut mä en muista kukaan. Se on hän. Voiko kysyä toi, onko toi tölkki tossa tosi tärkeä? On, se on erittäin tärkeä. Se kuka se rikkoo, saa elinikäisen kuoleman tuomion. Tai siis eli vaan kuolee, mutta nyt kerrotaan sitä kurssista ja hyisä vihreä, siellä on punainen tukka. Kaikki tietää, että se on perukki. Mutta nyt te... Ne, jotka eivät selviä kurssista, eivät pääse läpi. Mitä? Ei pääse läpi, jos ei pääse läpi. Niin, se on tätä todellisuutta. No moikka. Joo, no niin. Varmaan kaikki ymmärsivät kaiken tosta. Nyt aletaan käymään kurssia läpi. Hei, anteeksi. Niin. Mä ja varmaan moni muukaan ei ihan nyt ymmärretä, että mitä helvettiä täällä tapahtuu, mutta minä kerron minun kikkelistäni nyt, se on vihreä ja... Ai. Morjesta vaan kaikille. Täällä tuli vähän myöhässä, mutta ei kai se haittaa. Mitä? Hei, mä tulisin tänne parhaiten joukkoon, sopiiko? Voiko se olla? Joo, Karo Kyrpänen on nimi ja... Kyrpänen. Että sä luolet Tyrpä Yrpäsen poika? Joo just, joo, isäni oli täällä. Ai, sama kuin siinä leffassa. Sinulta varata hirveästi, ettei paineita. Ei mitään. Mut hei, mitäs se mun kikkeli? Se oli vihreä. Joo, ei mua. Ei todellakaan kiinnosta kuule se. Toikin oli sama sakti. No niin, avatkaa kirja tai ei tää kurssilla tarvitse kirjoittaa. Hei, lainaatko se tuota mulle? Mun on pakko saada se. Joo, kiitos. Kiitoksia, kun katsoitte tän vidihihi tai hyppäsitte tänne loppuun saakka. Jos tykkäsitte, niin mut tilatkaa, tai sitten unohtakaa. Eipä mulla muuta